Näinä päivinä on puhuttu kaksoiskansalaisuudesta. Ongelma on luonnollisesti ennen kaikkea Venäjän kansalaisuus, koska Venäjä vaatii omilta kansalaisiltaan, vaikka niillä olisi toinenkin kansalaisuus, erittäin vahvaa lojaliteettia, ja Venäjällä on sekä tarvittaessa tahto että kyky, mitä kovimminkin keinoin pitää huolta siitä, että tämä lojaliteetti Venäjää kohtaan toteutuu. Minun mielestäni asia on aika lailla selvä. Kaksoiskansalaisuus on osa nykyistä kansainvälistynyttä maailmaa ja Suomen tiettyjen turvallisuuden kannalta sensitiivisten toimialojen osalta pitää olla mahdollista, että kaksoiskansalaisuus on sellainen seikka, joka voidaan ottaa huomioon, kun asianomaisten vakanssien henkilöiden turvallisuusselvityksiä tehdään. Jos ei lainsäädäntö nykyään tätä mahdollista, on lainsäädäntöä selkeytettävä. Ja tätäkään tärkeää asiaa ei pidä pilata perustuslain liian tiukalla tai jopa naurettavalla tulkinnalla. Tällä hetkellä toinen asia, mistä puhutaan, ja tällä kertaa Maltalla, on Euroopan pakolaiskriisi. Ongelmana on nyt se, että ennen kaikkea Libyan kautta yli Välimeren ihmissalakuljettajien toimesta tuodaan tuhansia siirtolaisia, siis taloudellisia siirtolaisia ennemminkin kuin pakolaisia, ja nämä ihmissalakuljettajat raaasti rahastavat nämä ihmiset, jotka joutuvat hengenvaaraan ylittäessään tai pyrkiessään ylittämään Välimerta erittäin huonokuntoisillakin veneillä. Mitä tälle tilanteelle voitaisiin tehdä? Tällä hetkellä italialaiset, muut eurooppalaiset järjestöt pelastavat nämä ihmiset sieltä Libyan rannikolta ja toteuttavat ihmissalakuljettajien lupaukset ja kuljettavat heidät Eurooppaan. Näin ei pidä toimia. Totta kai ihmiset pitää pelastaa merihädästä, kuolemanvaarasta, mutta heidät pitäisi koota sellaiseen esimerkiksi Euroopan unionin ja YK:n pakolaisjärjestön pyörittämään pakolaisleiriin, josta käsin nämä ihmiset voisivat sitten ihan laillisin keinoin ja turvallisin reitein hakea turvapaikkaa Euroopasta, jostakin Euroopan maasta, jos ja kun he olisivat kansainvälisen suojelun tarpeessa. Eli sen jälkeen kävisi niin, että ihmissalakuljettajien erittäin julma bisnes kuivuisi, koska kukaan ei maksaisi itseään kipeäksi siitä, että joutuukin takaisin pakolaisleiriin sen sijaan, että päätyisi Eurooppaan. Ja tämä olisi tapa, jolla ne, jotka ovat kansainvälisen suojelun tarpeessa, saisivat turvallisen reitin sitten Eurooppaan. Tämä tällä kertaa. Ei muuta. Moi!